Kouvolan sotaveteraanien perinnetiedon keräystä haastattelukertomuksien muodossa. Nauhoituksen ja haastattelun tekijänä Pirjo Pekkola. Tänään on kesäkuun 25. päivä 1998. Aloitamme haastateltavan Pirjo Seppälän omalla vapaalla kerronnalla omista kokemuksista ja mukanaolosta sotiemme eri vaiheissa. Annan puheenvuoron kertojalle. Olkaa hyvä. Kiitos. Ja tässä minä nyt sitten rupean kertomaan ja palaamme vuoteen 1939, jolloin minä olin 13-vuotias Säkkijärven suurpäällässä ja jollain lailla ilmassa oli jotain sellaista sähköisyyttä ja kun meille monta kertaa iltaisin tuli radion kuunteluun kylän taloista isäntie ja he rupesivat juttelemaan, niin minusta kerran kun minä kuuntelin heidän puhumistaan, niin tuli ahdistava olo ja minä niin kuin vaistosin, että he puhuivat, että saattaa syttyä sota. Ja minä katselin, missä äiti on, niin juoksin pihalle ja äiti oli ottamassa seuraavaksi päiväksi perunoita siitä talon päädyssä olevasta pienestä perunamaasta. Ja minä menin äidin luo hätääntyneenä niin kuin aina silloin, jos mieltä joku painoi. Ja kysyin äidiltä, että äiti, syttyykö sota? Äiti otti minut syleilyynsä ja hän rauhoitteli ja sanoi, että niin, että ei sitä tiedä, mutta sellaisesta huutaan. Ja mutta kuitenkin, niin kun sain olla siinä äidin lähellä, niin minä rauhoituin. No, sitten päivät vaihtuivat toiseksi ja muistan niin selvästi sitten, kun olin jo mennyt, minä olin yhteiskoulussa, Säkkijärven yhteiskoulussa silloin, niin kun sitten tapahtui niin, että se sota syttyi ja sen minä sain kuulla siellä koulussa. Säkkärin yhteiskoulun rehtori Ville Anttilainen kutsui kaikki oppilaat välitunnilta kiireesti juhlasaliin. Hän meni itse puhujan pönttöön ja hänen kätensä vapisivat ja hän sanoi sieltä meille, että nyt on sota syttynyt. Ja koulu päättyy tähän ja pääsitte kaikki koteihinne. No, sehän oli hirveä isku kaikille tietysti, vaikka me vielä osanneet edes pelätä niin paljon kuin sitten myöhemmin huomasimme, että olisi voinut pelätä, koska se sota on todella julmaa. Kaikin tavoin. Minäkin menin sitten kotiin eikä ollut aikaakaan, kun vanhempani ja palveluskunta, niin lähdimme ulos sisältä, kun kuulimme lentokoneen ääntä. Ja me menimme sinne meidän riihen luo ja me katsoimme niitä lentokoneita, jotka tulivat meitä kohti. Ja aivan selvästi näkyi nämä venäläisten lentokoneiden merkit. Ne menivät niin alhaalla, että jos ne olisivat silloin ymmärtäneet ampua meitä, niin ne olisi saaneet aivan täysosumat, sillä me molemmat olimme niin uusia sotatilanteeseen, niin ne venäläiset kuin me sodan kohteeksi joutuneet avuttomat ihmiset täällä Suomessa. No, siinä vaan oli sitten sopeuduttava, että sota on tullut ja iltaisilla pelättiin aina, jos oli kirkas taivas, että voi, tai ajattelimme, että kun nyt menisi pilveen, että sitten tuntui, ettei ne koneet niin olisi tulleet pommittamaan. Mutta tosiaan silloin, kun oli kirkas taivas, niin todella oli pelko sydämessä, että ei tiedä, miten käy. Ja no, sitten päivisin minäkin olin sitten kantamassa oman korteni kekoon Säkkijärven suurpäällän kansakoululla pikkulottana. Siellä nämä miehet, jotka nyt sitten kutsuttiin Suomea puolustamaan, niin me omalta osaltamme
autoimme heidän muonituksessaan. Niitä oli siellä kylän tyttöjä paljonkin ja tietysti meillä oli siellä sitten ohjaajat, jotka määräsi aina, mitä työtä kulloinkin teimme. Ja näin se syyskausi sitten elettiin ja pelättiin. Ja sitten tuli vuosi 1940. Helmikuun 17. päivänä, lauantai-iltana, Väinön päivänä, isäni nimipäivänä, meidän oli sitten lähdettävä ja jätettävä oma koti, lähdettävä sotaa pakoon. Ei ollut silloin kuorot laulamassa eikä olleet hedelmäkulhot nimipäivävieraita ilahduttamassa ja meitä itseämmekin, vaan niin oli lähdettävä kylmään ja pakkaseen. Ja meillä oli palveluskuntaa, kun meillä oli iso tila siellä Suurpäälässä, niin me lapsethan olimme aika pieniä loppujen lopuksi, molemmat sisaret. Eira oli 6 vuotta minua nuorempi ja Raili oli 10 vuotta nuorempi. Oiva oli sitten kyllä 3 vuotta minua vanhempi ja Oivahan sitten myöhemmin tuli vapaaehtoiseksi sinne Säkkijärven alueelle, jossa hän sitten menehtyi tai oikeastaan Viipurissa sairaalassa sitten kuoli, mutta Säkkijärvellä se alkoi se hänen ikävät vaiheensa. Ja silloin sitten, kun helmikuun 17. päivä lähdettiin, niin karja käskettiin, että se piti viedä Mynämäelle ja ladot oli täynnä heiniä ja kaikkea eläimille annettavaa viljatuotetta ja muuta ja armottomasti oli vaan laskettava sinne talviseen säähän lehmät, lampaat, hevoset, siat, kanat, mitä nyt taloissa eläimiä oli. Muistan niin tarkkaan, kun meillä juuri silloin, kun piti lähteä, niin lypsettiin 17 lehmää ja sitten oli hyvin paljon sitä muuta eläintä. Ja, että oli todella surkeata ajatella, että eläimetkin joutuivat tästä kärsimään. Sittenhän niitä kuoli nälkään ja kylmään. Ei niitä tullut kuin muutama eläin sitten elossa sinne Mynämäelle. Ja meidät sitten oli määrätty tuonne Merikarvialle ja siirtolaisiksi. Ja kyllä se koko Säkkijärven, tuntui, että koko kirkon kylä loimus ja kaikki siellä, kun ne oli pommittaneet ne venäläiset. Ja kyllä se oli aivan järkyttävää aikaa. No sitten sieltä, kun päästiin kauemmas, niin sitten menimme Lohjan kautta Lohjalla. Yövyimme ja sitten jatkoimme matkaa ja sitten menimme Merikarvialle ja siellä oltiin sitten yöllä ja Merikarvian aukeaa pitkin sieltä kirkolta jokainen perhe sijoitettiin sitten niihin määrättyihin kohteisiin. Ja tuuli vinkui ja pakkanen paukkui siinä aukealla, kun me kävellen sitten menimme sieltä mekin sinne Kouhin taloon. Ja sitten meillä oli todella kyllä hyvä kohtelu siellä Kouhilla. Emme ollenkaan voi sanoa, että meitä olisi huonosti kohdeltu. Meillä oli lämmintä ja hyvä olla siellä. Se aika, mikä nyt sitten oltiin, kun sitten kauhusta jäykistyneinä maaliskuun 13. päivänä, kun rauha tuli ja rauhan ehdot luettiin, niin muistan kuin eilisen päivän, missä seisoinkin ja tajusimme,
että enää ei ole meillä kotiin menemistä, että rajat ovat nyt sellaiset. Sitten olemme vielä vähän aikaa siellä Merikarvialla ja toukokuussa sitten isäni oli käynyt etsimässä meidän perheelle omaa kotia ja en muistanut kysyä isältä silloin hänen eläessään, että miten hän niin kuin juuri sinne Liikkalaan osasi mennä, mistä se talo sitten, mistä hän sen talon sitten hankki. Mutta joka tapauksessa niin meidän perhe muutti sinne. Isä näet oli ollut Säkkijärvellä sellainen siirtolaisten matkojen organisoija. Siinä oli kai joku sellainen, siinä oli määrätyt säännöt, että ketkä niin kuin siihen tehtävään laitettiin. Ja isälläni oli suuri vastuu siitä, että Säkkijärveltä sitten kaikki pääsivät pelastautumaan. Ja sitten hän oli jo meidän kanssa siellä Merikarvialla, kun se rauha tuli. Ja toukokuun alussa sitten sieltä tulimme Liikkalaan Puustelle-nimiseen taloon ja siellä sitten rupesimme elämään. Ja meitä oli siis äiti, isä, Oiva, veli, Eira ja Raili, sisaret ja minä. Ja sitten oli jotain palveluskuntaakin vielä siinä mukana. Että nämä ovat ne sellaiset muistot, jotka liittyvät siihen kevääseen 40. Tietysti paljon muitakin, mutta hiukan nyt keskitetysti tässä kerrottuna. Jatkamme kertomusta edelleen. Kysyisin Kirja Seppälältä, kuinka elämä alkoi sujua normaalisti Liikkalassa ja kuinka tilanhoito onnistui uudessa paikassa? Vilkkaina karjalaisina kotiuduimme erittäin nopeasti Liikkalaan. Ja vanhalla rutiinilla tietysti Puustelin tilakin rupesi tuottamaan hyvää satoa. Tosin tämä tila oli paljon pienempi kuin se meidän Säkkijärven tilamme, mutta kuitenkin se oli oma koti. Ja siellä rupesimme viihtymään. Ja siellä meni sitten tämä kesä 40, sekä syksy 40, kevät 41. Ja sitten jossain vaiheessa, en nyt muista tarkkaan sitä aikaa, mutta tuli semmoinen tieto, että paluu Karjalaan olisi mahdollista. Totta kai me ilman muuta halusimme lähteä Karjalaan omaan kotiimme. Ja sitten kun vielä kuulimme semmoistakin, että näillä tiedottajilla oli niin sellainen tulevaisuuden usko, että siellä saisi ollakin, ettei sieltä enää ikinä tarvitsisi pois lähteä, niin asia oli harvinaisen selvä, että me menimme Suurpäälään takaisin. Mutta koko perhe ei lähtenyt yhtä aikaa. Isä ja rengit lähtivät silloin heti kohta, kun sinne nyt sai sitten mennä. Ja sitten meidän Oiva, joka juuri oli 23 syntynyt, eli niin kuin tuolla taisi jo mainitakin, että oli minua 3 vuotta vanhempi, niin hän meni Säkkijärvelle IS-joukkueeseen ja sinne meni muitakin säkkijärveläisiä poikia. Ja siitä se ensin siellä sujui ihan tavanomaisissa tehtävissä siellä kirkon kylässä. Mutta sitten kun, ei kirkon kylä, mutta jonnekin sinne, oliko se Siissala vai mikä kylä se nyt oli, niin venäläiset pudottivat desantteja. Niin sitten tämä suojeluskuntapäällikkö ei itse mennyt sinne desantteja jahtaamaan metsään, vaan lähetti veljeni Oivan ja muistan Lehtuin Ilpon ja Tommiskan Oiva ainakin olivat siellä myöskin mukana, suunnilleen minun veljeni ikäisiä poikia. Ja
oli siellä kai muitakin, mutta en heitä muista nimeltään, niin he menivät niitä desantteja sitten jahtaamaan. Ja siellä syttyi sitten jonkin asteinen kamppailu. Nämä toiset pojat lähtivät karkuun ja Oiva jäi sinne huolehtimaan velvollisuudestaan. Ja pakkasta oli 15 astetta ja häneltä hävisi siinä käsikähmässä rukkaset. Ja sitten hän sai itse pohkeeseensa luodin. Nyt minä en sitä muista sitten, lähtivätkö ne venäläiset karkuun vai kuolivatko he, mutta joka tapauksessa niin Oivalta onnistui sitten pako sillä tavalla, että hän laittoi sen kipeän haavoittuneen jalan suksen päälle ja paljain käsin kauhoi lumessa 15 asteen pakkasessa lähimpään taloon. Sitäkään en muista sitä matkaa, mutta niin pitkä oli kuitenkin, että sormet paleltuivat ja muutakin häneltä paleltui kantapää ainakin ja siis niin kuin jalkaa jalasta. Ja sieltä talosta hänet sitten toimitettiin Viipurin sairaalaan. Ja sitten tämä suojeluskuntapäällikkö Väinö Kotonen, niin hän sanoi jopa näin, että kun kysyttiin, että miksi hän ei mennyt itse tai lähetänyt joitakin muita aikuisia Oivaa etsimään, niin hän sanoi näin, että hän luuli, että Oiva on kuollut. Sen takia minun koskee vielä sydämeen, kun kuulee sotilaiden sanoman joissakin juhlissa, että kaveria ei jätetä. Säkkijärvi oli sotatoimialuetta, mutta eihän siellä ollut taistelut juuri käynnissä, tai eivät olleet yleensäkään, eihän siinä Säkkijärvellä varsinaisesti taisteltu, vaikka Viipurissakin sitten oli ne kovat taistelut, niin olisi luullut, että Oiva olisi käyty pelastamassa sieltä metsästä, ettei hänelle olisi käynyt näin. No sitten siellä Viipurissa hänet nukutettiin ja leikattiin ja siihen leikkaukseen hän sitten kuoli. Ja tämä kuolinpäivä oli 30.12.1941. Ja minun oli tarkoitus lähteä Liikkalasta Viipuriin Oivaa katsomaan, mutta en ennättänyt, kun sieltä tuli tämä järkyttävä puhelinsoitto, että Oiva on menehtynyt. Häneltä olisi tosiaan sormet ja jalkaa leikattu ja näin. Että varsinkin tuntuu siltä, että nyt jälkikäteen, että taivaan isä armahti meitä, kun Oiva oli kiinnostunut pianon soitosta ja soitti paljon, niin olisi ollut tuskallista istua pianon ääressä, ettei sitä olisi voinut käyttää. Sitten Oiva siunattiin sinne Säkkijärven kirkon edessä olevaan sankarihautaan 14.1.1942. Ja silloin oli niin kova pakkanen, että minä en ole niin kovassa pakkasessa koskaan ennen enkä sen jälkeen ollut. Ja sitten meillä oli muistotilaisuus siinä kirkolla, kun siihen oli joitakin rakennuksia jäänyt pystyyn. Oma koti Suurpäälässähän oli siis tuhoutunut. Jatkamme kertomusta edelleen. Varsinainen perheen paluu takaisin Säkkijärvelle alkoi, kun koulut loppuivat keväällä vuonna 1942. Kuinka kotitila oli säilynyt Säkkijärvellä? Ja siinäpä paljastui karmea totuus kotipihan päästyämme. Kaikki muu oli palanut, paitsi sauna. Piha oli täynnä hiiltä ja tuhkaa. Mutta
jälleenrakennus alkoi kuitenkin välittömästi, vaikkakin rakennustarvikkeiden saanti oli vaikeaa. Karjakartano valmistui ensin ja päärakennusta tehtäessä me asuimme tallissa, joka kunnostettiin tilapäiseksi kodiksi. Lämmityslaitteena oli Porin matti. Väliaikaisena kotina se oli sen verran viihtyisä, että meillä jopa pidettiin siellä hartaushetkiä. Valmiissa kodissamme perheemme ennätti asua kesään 1944 asti, kunnes Viipurin suurhyökkäys alkoi. Silloin oli perheemme paettava pois sodan jaloista. Perheemme kaikkineen, karjoineen, kaikkineen. Ja onneksi meillä oli tietoa, mihin menemme. Sillä olimmehan jo Liikkalassa tutustuneet ihmisiin. Tosin olimme myyneet Liikkalan kodin, kun Karjalaan pääsimme takaisin. Mutta kun oli kesäaika, niin koululaiset olivat lomalla. Ja opettaja Häkli antoi meidän aluksi majoittua koululle. Ja sitten äitini ja isäni lunasti yhdeltä perikunnalta meille uuden paikan, jota he jälleen rupesivat kunnostamaan. Ja josta tuli taas asuttava koti meille. Isä, rengit ja minä kuitenkin jäimme tänne Säkkijärvelle, sillä kotimme muuttui sairaalaksi, jonne Uuraasta tuotiin haavoittuneet Suomenlahtea pitkin. Ensin Kaukialaan ja sieltä edelleen meille, jonne on matkaa noin 6 kilometriä. Näin ollen omassa kodissani aloitin tällöin lääkintälotan työn. Olin silloin jo 18-vuotias. Lääkärit hoitivat lääkinnällisen puolen ja toiset lotat ja minä hoidimme sotilaiden hoitotyön. Jatkosodan päätyttyä 5. syyskuuta 1944 Suomi sai uudet rajat. Miltä elämä tuntui, kun Karjala oli menetetty? Tuska oli valtava. Mutta olemme saaneet taivaan isältä voimia jatkaa elämäämme kaikista menetyksistä huolimatta rikkaana ja elämisen arvoisena. Saima ja Väinö Ahola sekä me lapset, siis meidän perheemme, on maksanut kalliin hinnan nyky-Suomen itsenäisyyden puolesta. Olimme talvisodan päätyttyä päässeet takaisin juurillemme, kunnes kesällä 1944 meidät kiskaistiin toisen kerran juuristamme irti. Mahtaisiko tulla yhtä kalliiksi Karjalan saaminen Suomelle ja sen kunnostaminen, tietenkin rauhanomaisin keinoin takaisin saaminen, kuin meidän kaikki uhrauksemme? Karjala kuuluu meille suomalaisille. Voisinko mitenkään suhtautua sotaan myönteisesti? Suomi on todella maksanut kalliin hinnan, mutta me elämme nyt vapaassa isänmaassa Suomessa. Ja toivon maamme saavan elää rauhassa. Kiitän kertojaa, Irja Seppälää, hyvästä haastattelusta ja kertomuksesta omasta kohtalosta. Ja toivotan hyvää vointia ja lämmintä.